Anssin kanssa samaa mieltä, että kyllä se kannattaa omassa lajissa pitäytyä. Mä en suosittele kerta kaikkiaan en kenellekään keskittymistä eikä siirtymistä lentomäkeen. Siis voiko olla raskaampaa kisaa seurata kuin lentomäen hyppykilpailut? Mies puomille, pois puomilta. Mies puomille, pois puomilta. Otetaan kierros uusiksi. Seurataan tuulimittaria, että lähdetäänkö myötä vai vastatuuleen vai onko mäki tyhjä vai ei. Jos se on tyhjä, niin sinne ei kannata lähteä. Jos on täynnä, niin sinne ei saa lähteä. Ja mies puomille ja pois puomilta ja koehyppääjä alas ja siellä Anssi värjättää ylhäällä. Oho, nyt rupesi satamaan lunta. Ei oo totta. Kierros uusiksi, koehyppääjät sinne ja sitten vihdoin viimein, kun joskus aamuyön tunteena saadaan olosuhteet tasapuolisiksi, niin Juri ilmoittaa, että no nyt se Hautamäki mökötti liian pitkä hypyn tuossa, että pannapa kierros uusiksi.